Moikka! Mä oon Joonas Jokinen ja mä toimin täällä Nummela Sport Centerin tennisvalmentajana. Tennis on kulkenut pitkään mukana mun elämässä sekä harrastuksena että kilpailun mielessä. Mä ajattelen, että tenniksessä tarvitaan pitkäjänteisyyttä ja tietyllä tapaa kehittyminen vaatii useita tenniskausia, eikä se tapahdu aina yhdessä illassa harjoituksissa. Valmentajana mä pyrin olemaan helposti lähestyttävä ja toivon, että valmennuksissa voit uskaltaa yrittää, tehdä virheitä ja oppia niistä. Mä ajattelen, että tenniksessä sä opit aika paljon pitkäjänteisyyttä, uskallat haastaa ittees ja saada onnistumisten kokemuksia. Ja se on oikeastaan valmennuksessa mulle ehkä keskeistä. Ja toivon, että voit nauttia tenniksestä ja liikkumisen ilosta täällä Nummela Sport Centerillä. Tervetuloa mukaan valmennuksiin ja nähdään täällä kentillä.